No, testamentti on asiakirja, jolla me voidaan vaikuttaa perintöoikeudellisiin asioihin. Eli testamentti on yksi elämän tärkeimmistä asiakirjoista. Testamentilla voidaan vaikuttaa siihen, miten siis omaisuutemme jakaantuu siinä vaiheessa, kun meistä aika jättää. Mikäli meillä ei ole testamenttia, niin siinä tapauksessa Suomen lainsäädännön mukaan perintökaari on se sovellettava laki. Totta kai myös sitten, kun mietitään sitä, että miksi testamentti kannattaa tehdä, niin yksi tärkeä syy on se, että me voidaan vaikuttaa perintöverotukseen. Minun mielestä aina on tärkeää miettiä myös sitä perintöverotuksellista puolta. Ja toisaalta tietenkin se on tulevaisuuteen varautumista. Se on oman elämän suunnittelua, sen oman varallisuuden suunnittelua. Ja ehdottomasti me lakimiehetkin halutaan, että me vältetään aina niitä perintöriitoja, jonka takia sitten on hyvä tehdä testamentti. No, testamentti on kirjallinen asiakirja. Se on hyvin muotosidonnainen asiakirja ja siitä määrätään siellä perintökaaressa. Testamentin, kun se tehdään, niin on totta kai hyvä aina, että asiantuntija sen laatii. Mutta testamenttiin laitetaan se oma viimeinen tahto. Se allekirjoitetaan, laitetaan paikka ja aika. Ja sitten siinä on kahden esteettömän todistajan allekirjoitukset ja totta kai myös todistajien klausuuli. Eli hyvin määrämuotoinen asiakirja ja se täytyy laatia huolella. No, periaatteessa jokainenhan voi määrätä itse siitä omalla testamentillaan, että kenelle halutaan omaisuutta menevän ja mitä omaisuutta. Kuitenkin täytyy muistaa rintaperillisien, eli lasten lakiosa-oikeus. Sitä ei lähtökohtaisesti voida syrjäyttää muuta kuin lainmukaisin tietyin edellytyksiin. Mutta totta kai täytyy muistaa sitten, jos me ollaan naimisissa, niin leskenkin lainmukaiset oikeudet. No, rintaperillisiä ovat siis meidän lapsemme. Ja mikäli joku lapsista on kuollut, niin hänen sijaansa tulee sitten hänen lapsensa. Näillä rintaperillisillä on lainmukainen oikeus, eli puhutaan lakiosa-oikeudesta. Jos ajatellaan, että meillä on kolme lasta, heidän kunkin perintöosansa on yksi kolmasosa sieltä vainajan omaisuuden säästöstä, ja tästä puolet on lakiosaa. Eli kullekin lapselle tulee yksi kuudesosa lakiosana, mikäli he sitä vaativat. Ja periaatteessa puolesta omaisuudesta voi tässä tapauksessa sitten määrätä testamentilla. No, testamenttihan aktualisoituu kuolintilanteessa. Kun henkilöstä aika jättää, testamentti annetaan kuolinpesän osakkaalle tiedoksi. Tällöin alkaa 6 kuukauden moiteaika. Eli testamenttia voi moittia tietyillä edellytyksillä sitten vainajan viimeisen kotipaikkakunnan käräjäoikeuteen. Toki jos kukaan ei moiti testamenttia, mikäli kaikki kuolinpesän osakkaat hyväksyvät testamentin, niin testamentista tulee lainvoimainen heti. Ja testamentin mukaan voidaan sen jälkeen sitten toimia. No, testamentin lahjoituksesta lähtökohtaisesti puhutaan siinä vaiheessa, kun halutaan muistaa testamentin kautta yleisöllisiä yhteisöjä, eli järjestöjä. On tullut vähän tavaksi perinteeksi puhua siitä, että nämä ovat niitä testamenttilahjoituksia, mutta niitä ei pidä missään nimessä sekoittaa sitten esimerkiksi kuukausilahjoituksiin, joita voi elinaikanaan sitten järjestöille antaa. No, tähän on monia hyviä syitä. Totta kai me jokainen halutaan antaa pieni osa omaisuudesta hyvään. Se on se suurin tarkoitus siellä ja ihanin tarkoitus. Moni ei tiedä sitä, että kun testamenttilahjoitus tehdään, niin ne järjestöt, yleisyydelliset yhteisöt eivät maksa saadusta omaisuudesta perintöveroa. Minusta tämä on todella iso asia ja järjestöillekin myös todella tärkeä asia, että testamenttilahjoituksia tehdään. Pienikin on suurta ja järjestöt voivat tehdä ihmeitä niillä varoilla, mitä sitten testamentin kautta tulee.
Kyllä testamentilla voi vaikuttaa hyvinkin paljon sinne perintöverotukseen. Testamentilla voidaan jakaa omaisuutta vaikka useammille eri henkilöille. Siellä voidaan antaa vaikka lasten lapsille alle 20 000 euron testamenttimääräyksiä, jolloin lasten lapset eivät maksa sitten perintöveroa tästä omaisuudesta, kun omaisuus alittaa sen 20 000 euroa. Testamentilla voidaan vaikuttaa myös siihen, että hallintaoikeutta voidaan pidättää vaikka leskelle ja lapsista tulee omistajia, jolloin hallintaoikeuden saava leski ei maksa perintöveroa ollenkaan siitä saadusta hallintaoikeudesta, mutta lapset maksavat pienempää perintöveroa. Tässä on hyviä tämmöisiä vinkkejä siihen, kun lähdetään miettimään testamenttia. Testamentti on tavanomainen testamentti, se mitä tehtäisiin ihan normaalistikin. Siellä vain edunsaajana toimii kuurojen liitto. Toki testamentista tällöin kannattaa olla hyvin identifioitu tietenkin oikea testamentin saajan nimi ja Y-tunnus. Sekä myös testamentissa voidaan tällöin mainita siitä, että mihinkä kuurojen liitto käyttää tätä testamentilla tullutta omaisuutta. Mutta sitäkin kannattaa miettiä, että jos sen identifioi oikein tarkkaan ja sitä toimintaa ei enää siellä järjestössä olekaan, niin kannattaa sitten toissijaisena vaihtoehtona laittaa, että kuurojen liitto saa itse päättää, minkälaiseen toimintaan sitten käytetään näitä testamentilla tulleita varoja. Periaatteessa, niin kuin tuossa aiemminkin jo kävi ilmi, me voidaan testamentata vaikka mitä omaisuutta kuurojen liitolle, mitä itse tahdomme. Se voi olla joku pieni osa, se voi olla koko omaisuus. Toki täytyy muistaa tietenkin ne lapsien lakiosaoikeudet ja lesken lainmukaiset oikeudet siellä, mikäli ollaan naimisissa. Käytännössä tämä tapahtuu niin, että olette asiantuntijan yhteydessä. Tällä minä olen aivan varma siitä, että asiakirja tulee oikein laadittua ja täyttää ne kaikki lainmukaiset muotoseikat.